Päävalmentaja Marko Alava vieressä, tappioputki jatkuu. Miltäs tämän päivän esitys näytti? Joo. Positiivisia asioita aika. Muutamia ihan hyviä juttuja, mutta nöyryys vielä puuttuu ja alivoimaa pelata paremmin kuin tasakentällisiä. Silloin taistellaan sit kiekosta, että voitetaan niitä kaksinkamppailuja ja annetaan apuja kiekolliseen kaveriin, mutta 5-5 peli, niin en tiedä. Toisen erän tilastot, 27 torjuntaa kaveri häkkärille, meillä 12 ja hävitään erä 2-1. Päävalmentaja Marko Alava, oletteko missään vaiheessa tätä tappioputkea tunteneet asemanne uhatuksi? En mä tiedä. Tietysti toi kakkonen koko ajan sahaa jalkaa tuossa takana. Sä jo yritti lauantaina sitä. Niin, ette siis ollut joukkojen edellisessä pelissä penkin takana. Missäs, joo, missä se olitte? Työmatskalla. Kurinpitollisista syystä oli yhden pelin koeissa. Päävalmentaja Marko Alava, onko tällä hetkellä siirtorajan umpeutumisen lähestyessä joukkueeseen tulossa täsmävahvistuksia ynnä muita muutoksia joukkueen rakenteisiin? Vähän just halusinkin palata, että GM ei ole sanonut, että ei käytetä rahaa pelaajiin, mutta kyllä me, yksi pelaaja on tryoutilla ehkä jo ensi treeneissä. Että uskalletaanko tässä vaiheessa vielä nimiä laittaa julkiin? NHL:stä ja varmaan toista sataa NHL-peliä ja muutama sata Ruotsin sarjapeliä ja muutama sata SM-liigapeliä. Ammutan kovilla siis, onko tulossa puolustaja vai hyökkääjä? Hyökkääjä.